Jokainen, joka on ollut Afrikassa, on nähnyt siellä paljon akasiapuita. Tämä työ, joka mä valitsin näyttelyni eräänlaiseksi symboliseksi tunnukseksi, kuvaa naista, joka on akasiapuun runkona. Lähinnä kuvaten sitä asemaa, jonka mä koin, että naisella Afrikassa on koko yhteiskunnan kannatteena, sen työvoimana, sen suun jatkajana. Siis yleensä ilman häntä en uskoisi, että Afrikka olisi mitä se on ollenkaan sinne päinkään. Tämä työ sinänsä on vähän kömpelö, enkä ollut siihen itse ollenkaan tyytyväinen, mutta se johtui siitä, että se oli tarkoitus alun perin tehdä lasiin ja mietin, miten se olisi mahdollista puhaltaa, koska juuri siinä vaiheessa tein myös paljon lasiveistuksia ja tämä aihe kiinnosti mua toteuttaa lasiin, mutta se osoittautui käytännössä ihan mahdottomaksi tehdä, joten se jäi kipsiin. Mutta siitä johtui tämä pieni kömpelyys tässä varressa. Toisaalta afrikkalaiset naisethan on hyvin tukevia ja siellä ihaillaankin tämmöistä. Se on ihan luonnollista, koska ihmisen pitää olla terve ja vahva kestääkseen siinä ilmastossa ja kestääkseen kaikki nämä synnytykset ja työtä tehdessä. Lapsia on ollut aina hyvin läheisiä, ehkä johtuen siitä, että mä itse olen lesken lapsi, jos niin voi sanoa. Ja nuorimainen perheestä mä olin hyvin läheinen suhde mun äitiin, joka kannusti sitten opinnoissakin ja kaikessa kovasti. Naurettavalta se tuntuu sikäli, että sitten omien lapsien kanssa on ihan toisenlainen suhtautuminen ainakin taiteen osalta, että on pikemminkin pyrkinyt estämään niitä harrastamasta tämmöistä, joka tietysti on ihan väärin. Mutta äiti koulutti ja hyvin ansiokkaasti juuri sitten antoi aina opintorahoja ulkomaille ja muuten. Se oli kai semmoista, kun hän näki, että pienenä ei ollut leluja ja ne teki sitten itse savesta itsellensä luket ja peikot ja muut, niin tykkäsi, että toi ansaitsee sitten aikaisemmin myöhemmin koulutustakin sillä alalla. Ateneumin meno oli mulle ihan niin kuin itsestäänselvä asia, vaikka opettajat olikin sitä mieltä, että oikeastaan olisi pitänyt lähteä jokin kirjalliselle uralle yliopistoon lähinnä. Mutta ei mä sitä kokonaan jättänyt, vaikka Ateneumin kanssa kävi sillä hullusti kuin muullekin, että mä menin väärästä ovesta sisään pyrkimään ja huomasinkin sitten yhtäkkiä joutuneeni taideteolliselle puolelle. Mutta se oli ihan hyvä, koska opetus oli siellä paljon laaja-alaisempaa ja
eri materiaaleja käsiteltiin ihan toisella tavalla kuin luulen, että akatemiassa siihen aikaan tehtiin. Et siitä on ollut pelkästään hyötyä. 2 Ateneumin vuoden jälkeen mä menin myöskin yliopistoon sitten lukemaan sitä kirjallisuutta ja estetiikkaa ja teatterihistoriaa ja kaikkia tämmöisiä ja psykologiaa lähinnä sen takia, että mä halusin nimenomaan ruveta tekemään muotokuvia ihmisistä ja niissä mun mielestä psykologitaito oli ihan tarpeellista. Ateneumin jälkeen, kun mä olin hoitoiluaikana yliopistolla, enkä saanut oikein mitään lopullista tehtyä, niin yksi tuttavasti sanoi, että nyt lähdet jonkun taiteilijan oppilaaksi, ei tosta mitään muuten tule. Ja niin mä sitten pääsin tähän Kulosaaren ihan omille nurkille, nykyisille nurkille, niin Essilän oppilaaksi. Essilän oli myöskin sikäli hyvin kiinnostava taiteilija, koska hän käytti värejä. Hän oli ensimmäisiä Suomessa veistäjiä, tai melkein vissiin ainoa, joka on koskaan käyttänyt veistoksissaan värejä. Ja tämä oli yksi niitä kriteereitä, minkä takia mä juuri hänen oppilaakseen halusin mennä. No, se oli vielä antoisaa aikaa, ei ehkä niinkään paljon oppimisen kannalta, kun ihmissuhteiden ja koko tämän taiteilijan elämän kokemisen kannalta. Että mä tulin esiin seuraneitinä vähän milloin missäkin kohtaan kutsuilla ja näin sitä touhua. Sitten tuli kesä ja hän sanoi, että se ei enää mitään opi, että nyt lähdet johonkin ulkomaille. Ja sitten puhuttiin kauniisti äidille ja äiti antoi rahat ja mä lähdin sitten Italiaan. Siellä oli semmoiset kesäkurssit Perusiassa ulkolaisille opiskelijoille ja siellä sitten oli taidekoulu, jossa mä opiskelin samaan aikaan myöskin yliopistossa sitten italian kieltä, koska ei siellä oikein pärjännyt ilman sitä kielitaitoa. Ja se oli semmoinen hyvin ratkaiseva vaihe mun elämässäni, koska ensimmäisen kerran pääsin niin kuin äidin helmoista pois ja tulin täysin, niin kuin tunsin itseni itsenäiseksi ja se oli hyvin henkiseltä kehitykseltä ratkaiseva aika. Mä tulin takaisin sieltä syksyllä ja kuinka ollakaan mä olin sitten ilmeisesti kasvanut jo kotoa niin pois, että hyvin pian löytyi sitten aviomieskandidaatti ja niillä mentiin naimisiin maaliskuun puolella, kun mä tulin kotiin syksyllä. Mutta silloin mä sitten jatkoin kyllä tätä taiteellista uraa ja mulla oli pieni työhuonekin tuolla Katajanokalla semmoisessa kellarissa, jossa mä sitten yritin pakertaa päivät, mutta sitten tuli niin kuin usein tulee niin ensimmäinen lapsi perheeseen ja silloin tuli tämä äidin rooli taas niin kuin esiin, että mut oli kasvatettu perinteisesti siihen, että äiti ja lapsi on niin kuin kaikista tärkein maailmassa, jolloin silloin tämä taidehomma sitten sai jäädä. Tosin en kyllä voinut kuvitella, että se jäisi melkein 80 vuodeksi hyllylle. Noin niin kuin totaalisti, mutta niin vaan sitten kävi. Paljon matkustettiin ulkomailla, asuttiin eri puolilla ja oli aina muuttovaikeuksia. Ja kun se ensimmäinen lapsi alkoi olla vähän isompi, että hän olisi mennyt kouluun, niin sitten tulikin 2 seuraavaa yhdellä paukauksella ja se nyt sitten työllisti kyllä lopullisesti. Mutta tämä on nyt hyvin tavallista naisten elämässä, että tulee tämmöisiä katkoja. Ja onhan se ihanaa, kun on perhettä, on lapsia, tuntee jotakin elämässä tehneensä konkreettista muutakin kuin vaan ehkä ihan se työ, minkä sitten tekee. Että en mä koskaan ole
pois sitä. Paluu nyt taiteen pariin niin tapahtui työväenopiston kautta, jossa mä olin 3 vuotta, silloin kun lapset oli pieniä, ja juostiin kuin tuskassa aina leikkikoulusta toiseen aamupäivällä ja iltapäivällä. Päivittäin mä totesin, että mä kävelen noin 10 kilometriä ja sitten jäi muutama tunti aikaa työskennellä siinä välillä. Ja iltaisin työväenopistossa. Mutta sitten tuli komennus Afrikkaan koko perheelle. Ja se oli niin ihana houkutus, että vaikka mä olin siinä vaiheessa jo vakaasti ajatellut, että mä jään Suomeen asumaan kokonaan, niin ei voinut tämmöistä jättää käyttämättä. Siellä sitten nimenomaan tämä naisen asema putkahti esiin ihan itsestään. Ei sitä tarvinnut niin kuin miettiä, vaan se tuli siinä, kun katsoi ympärilleen. Ja kun mä tulin Suomeen käymään, niin mä kerroin joillekin kollegoille, että mä haluan tehdä afrikkalaisista naisista, veistoksista ja siitä, mitä he tekevät siellä. Niin jos voi, että sä osaa ja että sä pystyy ja pitää tehdä niin ja näin. Ja kyllä mä vaan otin sen linjan, että mä teen just sitä, mitä mä näen. Ja sillä lailla, että jokainen tavallinenkin ihminen ymmärtäisi, mitä mä haluan kuvata. Pyrkimättä mihinkään kovin taiteellisiin saavutuksiin. Ja se oli ehkä kaikkein paras ratkaisu, koska sillä lailla pääsi ihmisten lähelle ja siellä näki niin monenlaista. Ihan lähistöltä heti ensimmäiset aiheet tuli näitä kikujunaisia, jotka kantoi hyvin raskaita taakkoja. No se oli semmoinen sykähdyttävä homma nähdä, miten naista käytettiin siellä ihan tämmöisenä työjuhtana. Ja samoin ihan meidän asunnon liepeltä löytyi just näitä ihania lapsia, jotka kantoivat pienempiä selässään, että heti jo lapsesta asti pantiin töihin. No sitten kaikista antoisin kokemus oli sitten se, kun mä pääsin erään suomalaisen lähetysaseman vieraaksi semmoisen alkukantaisemman heimon
kylään. Ja siellä pääsin tekemään töitä, joka oli semmoinen tilaisuus, että se olisi aika harvalle onnistunut muissa olosuhteissa. Koska ihmisethän eivät anna mielellään kuvata itseänsä, ei valokuvata eikä piirtää, saatikka sitten kuvata todellisesti kolmiulotteisesti. Tämä oli ihan ratkaiseva, tämä viikko, jonka mä vietin siellä Pokot-Heiman kylässä. Sieltä nämä useimmat työt tulikin. Jangan kerana tadi muni yo kwa nya kerana kerana gure ke mo inka rogo rogo agora tadi muni yo wa ada baganya bagini agora tadi kwa mo isu bui da mara ka gusi Yang beri mau dibangkai ni. Kerjanya kita. Se on hyvin alkukantaa. Joskus tuntuu ihan ihmeessä, että miten ne ihmiset pystyvät siinä kuumuudessa ja kuivassa ilmassa niin kuin tulemaan toimeen, mutta ne on vaan iloisen näköisiä ja hilpeitä ja kertovat vitsejä ja tuntuu, että jotain meillä taitaa olla pielessä, kun näillä on kaikki niin hyvin. Et vaikka se on niin alkeellista, niin mieliala on iloinen. Ja siellä tehtiin sitten noita vedenkantajia. Mä näin, aamulla asuin semmoisessa ihan alkeellisessa heinämajassa ja aamulla ensimmäisessä, kun menin ulos, niin siellä meni sitten kolme naista, ilmeisesti äiti, isoäiti ja sitten äiti ja sitten pieni tytär, niin jonossa semmoista jyrkkää kalliorinnetta ylös kukin kantaen vettä tällainen pään päällä. Ja se oli musta niin upea näky, että mä sen ikuisesti painoin mieleen ja sitten pyysin näitä henkilöitä malliksi. En saanut just näitä sitten siihen, mutta toisia vastaavia sitten, kun siellä kuljettiin näitä kyselemässä ja niistä sitten tehtiin. Tämä aika täällä kylässä on ollut aivan ihanaa siinä mielessä, että mä tunnen, että mä oon ollut henkisessä tasapainossa paremmin kuin koskaan ennen. Mä oon saanut tehdä päivät tätä työtä, joka mulle on niin kuin terapiaa. Ihan pyrkimättä mihinkään muuta kuin tehdä ihan sitä, mitä mä näen. Että en tiedä, pääsenkö koskaan näin tasapainoiseen olotilaan kuin täällä. Ja kuitenkin nämä työt, jotka nyt tästä jää jäljelle, niin nehän eivät ole mitään niin ihmeellisiä, koska
Ne on tehty hyvin nopeasti. Mitään kovin viimeisteltyjähän nämä ei ole, mutta mulle ne on itselleni antanut hyvin paljon. Samoin kuin yleensä näiden ihmisten tapaaminen. Täällä erämaassa me ollaan ehdottomasti kaikki vain osa luontoa. Ja se on ihan hyvä kokemus. Luonto sinänsähän on kaiken inspiraation lähde, että täältä löytäisi vaikka mitä, kun ryhtyisi tutkimaan. Nämä Afrikan autiomaat on aina hurjan jännittäviä, niistä tulee kaikenlaisia tuntemuksia. Ennen kaikkea tämmöinen, että on yksi osa luontoa, pieni hiukkanen vaan kaiken keskellä. Se on, panee ajattelemaan tietysti kaikenlaisia asioita ja että mikä tässä on kaiken tarkoitus ja mikä on taiteen tekemisen tarkoitus ja täällä Afrikassa musta ainakin on aika järkyttävää se, miten vähän meistä kaikista jää jäljelle. On liian terveellistä välillä etäytyminen pois ihmisten parista. Nykyään ihmisillä on niin vähän aikaa pysähtyä miettimään, mitä nyt kaikella yritetään sanoa ja minkä takia me pakerretaan. Afrikkakin on meluisa paikka, ei silti. Nairobihan on melkoinen suurkaupunki ja siellä on meteliä ehkä enemmänkin kuin Helsingin keskustassa. No, ihmiset huutelee ja musiikki pelaa ja niin poispäin. Ja sieltä mä halusin kuvata juuri jonkun tällaisen ihan nykypäivän afrikkalaisen naisen ja tutustuin sitten Christinen, joka minusta edusti parhaimmillaan tällaista diskotyyppistä nuorta naista. Me tapasimme yleensä keskustassa, jossa mä kävin hakemassa hänet ja sitten hän tuli malliksi minulle kotiin. Hän oli mielenkiintoinen kokemus. Oli ilmeisesti Ugandasta kotoisin. Väitti olevansa pakolainen. Mä en kyllä tiedä ihan varmasti, pitikö nämä jutut paikkansa. Minua kiehtoi hänen jonkinlainen ylimielinen asenteensa, ehkä valkoisiin nähden, varsinkin toiseen sukupuoleen. Että tuntui, että niin kuin hän olisi vähän näiden yläpuolella, omassa mielessään ainakin. Kristin oli hyvin älykkään tuntuinen tyttö. Mä tykkäsin puhua hänen kanssaan, mutta hänessä oli jatkuvasti tämmöinen ylimielisyys, jota mä en pystynyt oikein selvittämään, mistä se johtui. Mutta ehkä se oli hänen työnsä, jos niin voi sanoa. Hän toimi iltaisin diskossa. Siellä oli lähinnä valkoisten miesten tanssitettavana. Ja kaipa se sitten oli tämä homma, joka oli lyönyt leimansa hänen asenteen. Kai hän oli nähnyt, mitä tämäkin elämä on. Sinänsä jäi joskus
miettimään, että mikä hän tästä sitten seuraa, kun hän tulee vähän vanhemmaksi ja ei enää pysty niin kuin tällaiseen huvittamistyöhön, jos niin voi sanoa, vaan diskot jää taakse. Pääseekö hän johonkin ammattiin vai joutuuko hän sitten kadulle niin kuin niin monet muut Nairobissakin erinäisistä syistä? Tämän tytön kohdalla uskoisin, että näin ei käy, koska hän oli hyvin kielitaitoinen ja nokkela minun mielestäni. Mutta monia muita ja usein ihan todella hyvän tuntuisia ihmisiä niin tämmöinen kohtalo odotti, kuten Mariamia, joka sitten olikin mulle pitkään mallina, koska hän esitti, tai ei esittänyt, vaan oli kadulla kerjäämässä myymällä erinäisiä nukkeja, joita ei sitten kukaan kuitenkaan halunnut, että hän käytännössä kertoi.